Oletko vetänyt keikkaa koskaan homepäissä? En. Okei. Okay. En ole. Lasku. Mä sanon rehellisesti, lasku, Leo, okay. Laskussa olen, mutta mä en ikinä en ryypännyt, kun mä oon mennyt keikalle. Mä oon ikinä ottanut mitään huumeita, kun mä oon mennyt keikalle. Se ei ole mua. Kun mä teen sen 100% ja perkelee. Mä haluan, että minua luotetaan. Mm. Mut kiitos, arvostan sitä, että tulit tänne. Niin. Ja kiitos. Mä uskon, että fanit arvostaa rehellisyyttä, sitä mitä sä oot puhunut. Ja mä oon itse sitä mieltä, että huumeiden käytön ei pitäisi olla kriminalisoitua ainoastaan sen myynnin. Eli meidän pitäisi siitä tehdä terveydenhuollollinen ongelma. Ja kiitos tästä, että pääsit tänne. Kiitos, että sain tulla. Ja.